kurme lite nyt Tiinan pää näkyy vaan puoliksi. Ei se haittaa, mutta tää on yksi. Hei, teidän pyynnöstä halusitte suomenkielisiä videoita, niin me päätimme nyt minun ihanan Tiina-ystävän kanssa teitä ilahduttaa tämmöisellä jätskin maisteluvideolla. Kerro Tiina tästä jäätelöstä. Mä oon siis kerran aikaisemmin tätä syönyt. Jymy, ihanaa, minttu, suklaa, vegaani, jäätelö. Ja ehkä tää on huipuinta sen vuoksi, koska tää on myös luomua. Joo, mä en tiennyt siis, että mä aina luullut, että tää jymy on niinku maitojätski. Ja mä en oo koskaan sen takia edes koskaan niinku kattonut niitä. Mut nyt mun ihana ystävä kertoi tästä ilouutisesta minulle. Ja nyt mä saan maistaa ensimmäisen kerran tätä jäätelöä. Tämä on siis minttusuklaata, mun lempparia. Onko hyvä? No niin, jännittääkö se oot kerran syönyt vissiin tämmöstä vegaanista minttusuklaata, niin miten tämä? Tämä on, joo, kyllä, tosi hyvä. On. Onko? Mut se kolmen kaverin minttusuklaajätski. Mm. Se on erilainen, siinä on niinku valkoista ja ruskeata jäätelöä. Okei. Okay. Ja sit siellä on, mä en muista, onkohan siellä semmosia oikeesti semmosia suklaapalojakin. Mut tää on kyllä hyvää. Mm. Mm. Tää on aika semmoista tasasta ja mun mielestä tää on kuitenkin aika täyteläistä. Ja aika kiva koostumus. Joo. Joo. Semmonen jäätelömäinen kuitenkin. Mm. Mm. No semmonen... Tää on semmosia pieniä hippuja. Varmaan joskus jotain suklaata. En tiedä, voihan se olla. Onko mun mielestä? Eikö tuossa näin? Mm. Onko siellä ainakin jotakin? Eikö siellä ole tämmösiä suklaahippuja? Ne tuntuu suussa. Joo. Tykkään, tykkään. Oltiin Tiinan kanssa kaupassa ja... Me haluttiin ostaa jotain pääsiäisherkkuruokaa ja... Sit ostettiin ihania mangoja. Syötiin ne jo. Ja sit me ostettiin bataattia. Me tehtiin bataattia ranskalaisia. No ihan sikka hyviä humuksen kanssa. Se oli tosi hyvä. Täällä se oli humuski. No humus on hyvä. Oli minulla ikinä aikaisemmin sitä maistanut sitä humusta. Kyllä sitä baobab tai joku babua. Älä Liila. Liila haluais varmaan kans maistaa. Edessä. Liila on tämmönen ihana yksisarvis koira. Vessi. Unicorn dog. Liila, vessi. Kiitos. Sitten me syötiin myös hapankaalia ja parsakaalia ja ruusukaalia. Ruusukaalia ja lehtikaalia. Ja perunoita. Ja avokadoa. Tiina söi vähän perunan kanssa voita. Joo, se oli oma. Tosi hyvä. Siinä ei ole vielä vege. Mm. Hei! Haluatko maistaa? Voin suositella tätä jäätelöä todellakin. Siis vegaanin ei tarvitse todella jäädä mistään ilman paitsi. Lilläkö miksiäkin haistelemassa? Katon vielä, luen teille vielä nää ainekset. Mä ajattelin, onko maitoa? No ei oo. Minttusuklaa luomujäätelö. Kaurapohja, jossa on vettä ja kauraa. Sokeri, kookosöljy, suklaa, glukoosisiirappi riisistä. Suola, johanneksen leipäpuujauhe, miparminttuöljy. Tuote on pastoroitu, kaikki ainesosat kokonaan luomua. Saattaa sisältää hivenen pähkinää, eli jos sulla on pähkinäallergia, niin silloin tätä ei voi syödä. Ja siis jos olet todella niin allerginen pähkinälle. Joo, mutta voi suositella. Ei tää kyllä voita sitä eikä kolmen kaverin minttusuklaajatskiin. Ei tää niin kyllä voita sitä. Ehkä minun häytyy sitä maistaa sitä joskus. Se on niin hyvää.
Mielestäni tää on jo niin taivaallista. Mm. Jos se on hyvä, niin se on varmaan sitten vielä mukaamassa huipumpaa. Mm. Sitä huipumpaa voi olla. Mm. Se on hyvä. Mutta sitä ei ole enää ollut missään oikein kaupoissa, kun mä sitä katsoin. Mä kyllä vähän yritän niinku välttää ostaa sitä, koska mä syön sen koko purkin heti, kun mä ostan sen. Niin kuin tämänkin varmasti syödään tässä hyvin. Mutta hei, pääsiäissunnuntai, niin yhdessä hyvin kaupia tämä luku. Todellakin. Mehän käytiin tänään sairaan pitkällä kävelylenkilläkin koiran kanssa ja mä juoksin suurimman osan siitä matkasta edestakaisin koiran kanssa. Niin käveli niin verkkaisesti kuin osasin ja yritin yhtyä luonnon ja itseni kanssa. Onnistui siinä. Mm. Se oli ihana. Mä yhdyin vain itseni kanssa. Omaan kun mä olin niinku, mä halusin olla jotenkin, mä tuli semmoinen fiilis, että mä haluan juosta tai mä oon pitkä ja semmoinen olo, että mä tekis mieli juosta. Niin sit puhuttiin se tilaisuus, niin sit mä juoksin. Tähän mä juoksin. Mä tein semmoista hauskaa harjoitusta, että mä ja tota, ponna, niin, tai mikä se on se sanoo? Siis niinku ponnistaa. Ponnistin aina vuorotellen niinku jaloilla ja pitempiä loikkia, se oli hauskaa. Mm. Me oltiin Eevan kanssa niin uppoutuneena niihin meidän omiin harjoituksiin, että me käveltiin siinä muutamat kulkuviitat ohi, mutta meidät eksyy. Me löydettiin tie sieltä. Me joutu koskaan keskellä metsää. Me oltiin siellä tuolla Sipoon kansallispuistossa. Mä oon joskus käynyt siellä niinku kerran aikaisemmin vuosia sitten. Mä muistan yhtään koko paikkaa. Ja sitten tota, me vaan lähdettiin kävelemään sitä polkua eteenpäin eikä ajateltu sen enempää. Ja tää meidät johonkin johtaa ja vie. Ja sit me loput päätettiin kääntyä takaisin ja sit me vähän eksyttiin. Ja kun ei me käänny takaisin, me lähdettiin kiertää jotain ihmeellistä ympyrää. Me kierrettiin, se on semmonen kiva ihana aukio. Ja se oli oikeastaan aika kiva, kun me mentiinkin sitä ei reittiä pitkin, niin sitten me päästiin metsän pimeydestä semmoseen niinku avonaisen. No. Tuollainen niitty tai mikä oli ihan oli. Vähän semmonen, vähän niinku luminen suoalue. Niin, vähän. Joo, se oli kiva. Liila tarvii nyt oman tilaan tässä. Joo, hän haluaa selvästikin tulla nähdyksi myös. Sellaisena kuin on. Tässä me ollaan pidetty tämmöstä kotitoimistopäivää Tiinan kanssa. Me yhdistämme voimamme jälleen. Ja mä oon kirjoittanut blogeja ja suunnitellut workshoppia ja tota, Tiina on tehnyt koulut jotain raporttitehtävää. Olen vähän yrittänyt siinä aina tukea ja auttaa tarvittaessa. Sain säkin! Ei saanut. Mä maiskuttelin siinä. Joo, mä fiilistelin. Näkyykö se hieno paino? Näkyy. Siinä lukee, että Save the Arctic. Save the Arctic. Tiina oli siellä työharjoittelussa Greenpeacella. Joo, ja siihen liittyy se minun kirjallinen tehtävä, jota mulla on tänään Eevan kanssa sitten täällä. Tai Eeva on antanut mulle hyviä ideoita välissä, kun niitä on tarvinnut. Mä oon ollut vaan läsnä. Siinä on riittänyt. Ah, nyt tuli ideoita. Oletteko te maistanut tätä jätskiä? Ja mitä te tykkäätte tästä? Ja mikä on teidän lempi vegeeri-jätski? Joo, sitä minäkin haluaisin tietää. Niin, tota, kaipaatteko te jotain jäätelöä, jos te olette vegaaneita? Mitä ei ole välttämättä vegaanisena? Koira tuijottaa. Oletko maistanut Tiina niitä muita kolmen kaverin vegejätskiä? En oo, mä vaan syönyt. En. Musta tuntuu, mä oon aina ostanut tyyliin tätä ympyä. Joo. Niillä on myös tota... mitähän kaikkia makuja? Niillä on ainakin se lakritsi joku. Mä en tykännyt siitä. Älä viitti, mie rakastaa lakritsia, ehkä minun haitus ottaa itse.
Ja sitten niillä oli myöskin joku trooppinen maku, niin kuin ananas. Kookos tai joku tämmönen. Ei myöskään mun mielestä ollut mitenkään ihmeellinen. Sitten niillä oli joku suklaajatski myöskin vegaanisena, mutta ei sekään jotenkin mun mielestä. Sen minttusuklaan jälkeen ole ollut oikein mistään. Mm. Ei ole sen voittanutta. Mulla on vasta jo puoli pakettia syöty. 10 minuuttia mennyt. Voidaan tehdä tästä tämmöstä tietoista, tämmöstä mindfulness-harjoitusta samalla, kun me syödään, että me niin ensin me ihaillaan sitä jäätelöä, kun se on niin kaunin väristä ja kaunis koostumus. Ja me arvostetaan sitä, että se on luomu ja se on niin aidot ainesosat ja luonnonmukaiset ainesosat, ei mitään myrkkyjä. Ja nyt se on vielä vegaanista. Ja sitten me maistetaan se kaikki. Ja kaikki ihanat mintun ja suklaan aromit ja se ihana koostumus, se sulaa meidän suuhun. Ja... Niin mä oon kolmas kerta, kun mulla on nyt vaan sinun läsnä olevan lusikonin aikana. Sä et nyt ollut ihan mukana tässä harjoituksessa. Omat meditot ihan. Mindfulness-harjoitusta missä vaan, milloin vaan, minkä kanssa vaan. Ei mitään. Voi koiruli. Tulisitko sä vaikka tänne istumaan? Tänne. Sä aina käynyt siinä, mutta tässä eessä on kaikista paras. Tai sinua. Haluatko Tiina kertoa, mitä sä opiskelet ja mihin se sun koulutettava liittyy? No jaa. Ei ole pakko. Muutenhan se on syvä, mutta kun me oikein itsekään niin olla siinä vielä niin kärryillä, että mihin mie kohta valmistun. Aha, okei. Okay. Puolen vuoden sisällä. Okei. Okay. Mutta sä voit sanoa niinku sen yleislinjauksen, että mitä sä niinku oot opiskellut tässä nyt. Jaa. En minä osaa selittää. Se on niin fiksuja asioita opiskella. Olen minä. Mutta eikö se ole yhteisöpedagogia? Joo, siis yhteisöpedagogia. Se on niinku kansalaistoiminta ja nuorisotyötä. Ja ammattinimikkeenä on yhteisöpedagogi. Se on niinku alemman ammattikorkeakoulu tutkinto. Ja semmoista järjestötyötä. Ihmisten voimaannuttamistyötä, joka on ehkä sitten itsellä se tärkeä juttu siinä. Ja samalla linjalla mun kanssa. Ihmisten voimaannuttamista. Ja... Se on kyllä hienoa. Hienoa työtä. En kyllä muuta en osaa sanoa sitä. No ei tarvikaan. Hyvä. Me oltiin Tiinan kanssa viime kesänä tuolla, oikeastaan me tutustuttiin niin kuin Natural High Healin festareilla silleen kunnolla vasta. Me ollaan aina tunnettu tai tiedetty toisenne, mutta tunnettu, että meillä on hyvin paljon yhteisiä ehkä kiinnostuksen kohteita. Mutta sekin on niin kuin jännä, että tai silleen Mikihän asui Hyvinkäällä vasta niin kuin 2 vuotta niin kuin ennen sitä, kun mäkin nähtiin ja kävin muutamassa sinun naurujoukossa tunnilla. Joo. Joo. Nyt me ollaan sitten niinku vietetty enemmän aikaa yhdessä. Ja meillä on semmosia... No, naurujouka on yksi yhteinen ja tanssiminen ja jouka ja syöminen ja... Kuulostaa tosi hyvältä. Mutta Natural Healing Festari yhdisti meidät niin lopullisesti. Joo, se oli niin hauska vielä, kun että eihän me kumpikaan niinku tunnettu toisiaan. Me olin vaan nähnyt Facebookista, että siellä
osallistuit sinne viime vuonna, tai sitä edellisenä vuotena. Ja sitten huikkailin, että hei Ratta, pääsisikö sinun kyyvillä ehkä sinne. Ja ei ottanut, jos löytää jotain teltta, että no hei, mulla on teltta, niin sitten meistä tuli semmonen kompo sinne. Joo. Joo. Ja meillä oli sitten semmonen tiili, että Fiina tarjosi mulle työpaikan, niin mä tarjosin sinne kyyliin. Se oli tosi hyvä. Meillä oli tosi hauska reissu. Sanoin, että Fiina olisi sanonut, ei mennyt kertaakaan Hermo. Ei, mä olin emakas niinku semmoset sieluusiskot. Mä oon siltialla istuttiin ja meitä ajattelin, että mä olin pariskunnaksi. Niin, me tultiin pariskunnaksi. Niin. Se oli aika hauskaa. Niin joo. Tosi hauskaa. Tulkaa Naturalle Healing Festareille. Siellä mä oon ohjaamassa naurujoogaa. Olen hyvin todennäköisesti, vielä ei ole varmistunut, että minä päivänä ja monelta, mutta hyvin todennäköisesti ohjaa naurujoogaa siellä ja muutenkin sitten mulle voi tulla juttelemaan ja mulle voi vauva tulla halailemaan. Ja... No. Jos olet nähnyt mut täällä YouTubessa tai Facebookissa tai missä tahansa, niin enpä. Musta on ihana nähdä ihmisiä ja kuulla ihmisiä. Meikin meni viime vuonna ensimmäisen kerran ja rakastuin niihin, että todella ensi kesänä uudestaan. Ja mikä parasta, niin Natural High Healing Festerit on tänä vuonna myös vegaaniset. Ne ei ole edellisinä vuosina olleet, ne on ollut niinku kasvisruoka, että siellä on ollut kuitenkin niinku jotain. Oletko siinä niinku kissa, joka on kertoo kuumaa puuroa? Ruis on ollut, niinku saattanut olla jotain maitoa tai kananmunaa tai muuta, mutta tänä vuonna ne on täysin vegaaniset ja sitten siellä on ihania raakaruokia, ihania raakakakkuja. Raaka suklaata ja kaikkia. Ja sit siellä on kyllä ihan niinku, siellä on semmonen falafel hampurilaispaikkakin ollut joka vuosi, mistä saa ihania hampurilaisia. Ja sit siellä on intialaista ruokaa ja tosi ihanaa ruokaa. Ja sit siellä toki voi tehdä myös omat eväät, niin kuin meilläkin oli aina niinku paljon syötiin hedelmiä siellä meidän leirissä. Ja ettei tarvi sieltä aina kaikkea ostaa, kun mekin on ihan semmonen tarkan markan ihminen, että... Ja Ahasaukissa on tosi kivaakin se, että on ne omat eväät siellä ja saa yhdessä vähän pilkkoa niitä ja valmistaa ja syyä. Ja siinä on se oma henkeensäkin. Kyllä. Tällaista leirielämää. Niin onkin. Tosi kiva. Jos yhtään kiinnostaa, niin sinne voi tulla vaikka vain yhdeksi päiväksi kattelee ja fiilistelee. Ja mä laitan tuohon alle vaikka linkin teille, niin voitte käydä tutustua. Siellä ei ole vielä julkaistu kuin vasta yksi workshop. Oliko se just se ihana tantra? Joo, ja minä olen varma, että oliko se siellä julkaistu vai niiden Facebook-sivuilla. Niin just. Mutta sinne varmasti tulee. Ilmeisesti on pikkulinnut alkaneet heräämään talviunilta ja alkavat sitten visertämään niitä festareita. Joo, ja mitä kaikkea ihanaa meille ensi vuonna siellä onkaan vielä. Ainakin siellä on paljon ihania valoihmisiä ja muutenkin ihania ihmisiä ja ihana tunnelma ja hyvää musiikkia ja ihania kohtaamisia ja joogaa ja meditaatioita ja tantraa ja halibileitä ja rakkautta ja tanssia ja laulua ja musiikkia ja tää kaivos, että mä viimeisen. Ole hyvä. Mä kaavin täällä. Tällainen terveellinen iltapala. Ihanaa, nyt takaa kaikki meni. Nam. Oli vaan hyvä. Hyvä. Kiitos Tiina tästä linkistä. Hei kiitos, se oli tosi kiva jakaa tätä nimyä sinun kanssa, mutta ehkä meikin jostain seuraavalla kerralla sitä toista. Kokeile sitä. Se on tehty tuohon kookoskermaan, tää on tehty kauraan, niin se on erilainen se koostumus. Joo, jännä. Se on hyvä. Hei, kiitti, että olitte mukana. Kiitetään Tiinaa. Kiitos Tiina, olitte mukana. Tehdään vielä tällainen. Missä se on se hymy? Hei, missä meidän kansi on? Tästä voi tehdä tällainen hieno screenshot, ottaa sitten tästä näin. Oho, nyt se hiukki.
seuraavalla videolla. Jotka tulevat olemaan kyllä aika pitkälti englanninkielisiä todennäköisesti. Mutta osa on suomenkielisiä. Tähän. Moikka, ihan tulitte mukana. Moi. Mua oli Liilakin sanoa hippo.